Maatilan maatila sijaitsee Keski-Suomen Haapamäellä. Maatilalla yhdistyy perinteinen maanviljelys pienimuotoiseen elintarvike- ja koneurakointiyrittämiseen ja tilan tavoitteena onkin toimia vastuullisesti, eettisesti ja ympäristöä kunnioittaen. Taatilan maatilalla on tapahtunut sukupolven vaihdos vastikään ja tätä nykyään tila pyörittää nuori isäntäpari Saara Kässi-Jokinen ja Niko Jokinen. Taatilan tila, missä nyt ollaan, niin on mun kotitila ja eli on täältä kotoisin. Ja me ollaan niin kuin kolmannessa sukupolvessa nyt viljelijä tällä tilalla, että se on silloin 50-luvulla sodan jälkeen, niin mummu ja pappa tullut tähän ja siinä ei ole ollut kuin pieni kytömaa, jossa jonkun legendan mukaan asui semmoinen erakko nimeltä Taati, niin siitä on tullut sitten tämä nimi Taatila. Ja me täällä Taatilan maatilalla, niin kuin kuvasta näkyy, viljellään keräkaalia. Se on meidän niin kuin sellainen päätuotantosuunta, mikä työllistää meitä kaikista eniten. Keväällä, aikaisin keväällä ja myöhään syksyllä ja sitten myös pitkälti talvella. Pääosin nyt menee tällä hetkellä näissä pienissä törpöissä ja sitten isommat kaalit voi mennä isommissa pahvitörpöissä ja jonnekin raastamoille ja semmoisia. Jonkin verran toimitetaan sitten itsekin, raastetaan ja toimitetaan tuonne niin keskuskeittiölle Keurulle. Menee koululaisille sitten paikallista kaaliraastetta. Sitten me myös pakataan tämmöiseen niin 1/4 lohkoon, mikä on kutisten muoviin pakattu, niin näitä toimitetaan myös sinne kauppoihin tästä. Eikä me pelkästään Jyväskylään, totta kai me toimitetaan tähän paikallisiinkin Haapamäelle ja Keurulle siinä matkalla, mutta se on kuitenkin niin paljon isompaa, se meneekin tuolla, kun Jyväskylässä vähän enemmän sitä ostajakuntaa. Niin. Kaalin kerien ja lohkopalojen lisäksi Taatilan maatila harrastaa pienimuotoista kaalin jatkojalostusta ja valmistaa myös hapankaalia. Meillä on semmoinen vanha resepti, millä me sitä tehdään. Niin kuin hapankaali tietysti onkin vanha tuote. Se oikeastaan lähti niin kuin viime syksynä kovimmilleen se hapankaalin menekki, kun me päästiin semmoiseen yhteen liikelahjaprojektiin mukaan ja sen jälkeen se on vaan paisunut. Että tällä hetkellä meidän hapankaalia myydään esimerkiksi Helsingissä monessa erikoisliikkeessä ja sitten tulee aina välillä soittoja, että voisitteko toimittaa meillekin sitä. Ja se on semmoista vielä aika pieni homma, mutta työllistää koko ajan enemmän ja on niin kuin silleen täällä pääkopassa, että kun mietitään suuntaviivoja eteenpäin tässä hommassa, niin se aina kulkee siinä mukana, että miten se sitten lähtee siitä vielä rullaamaan enemmän. Niin, meidän tietysti nämä elämä on sillä tavalla aika tietyllä tapaa erikoista kanssa, että me ollaan niin kuin oikeastaan, se ei ole kauheasti valeheltu, jos sanotaan, että 24-7 ollaan kahdestaan, koska me niin kuin vähän kaikissa töissä ollaan niin kuin aina molemmat samoissa töissä. Että on tämä silleen vähän niin kuin semmoinen elämäntapa ja sitten pitää kuitenkin osata, kun ajattelee, että moni voi niin kuin ajatella sitä, miten se kumppanin kanssa tulee toimeen, niin sitten kun sen kanssa pitäisi olla vielä niin kuin jakaa kaikki vastuut ja paineet, niin kuin, että miten selvitään aina. Se on kyllä yhdenlainen taiteilla ja sitten, että tulee vielä, niin kuin, että on niin kuin onni, että jos on löytynyt semmoisen elämänkumppanin, että sen kanssa tulee toimeen, sitten, että selviää näissä hommissa. Kyllä se typerä olisi yksin täällä. Sitä on heti, jos on pari päivää sattuu jostain syystä olemaan, niin ettei saa rakkotona, niin sitä vähän niin kuin on ihmeissä, että no, miten täällä nyt yksin, että tämä on niin tylsää, kun ei ole kenellekään kelle puhua ja touhuta. Että. Itse asiassa mä aina välillä tässä vähän aikaa sitten, kun näitä muuttoja muuteltiin vähän näitä asumisjärjestelyitä, niin siellä aina törmää noihin vanhoihin tavaroihin, niin mä löysin semmoisen Kuka minä olen, mikä on tehty ykkösluokalla, piirretty omaa kuvaa, se oli hyvinkin kuvasi sitä nykypäivää tästä pärstästä, niin siinä luki sitten, että mikä minusta tulee isona, niin mä olin silloin ykkösluokalla siihen kirjoittanut, että maanviljelijä ja aurausurakoitsija, ja tällä hetkellä meillä on maanviljelijä ja myös aurausurakointia, että se on kyllä varmaan nykypäivän aika harva 8-vuotias tietää, että mihinkä niinku, ihan on niinku selkeä päämäärä, mihin pyrkii. Että. No ehkä Nikolla sitten oli tosi selvät sävelet tässä, että mikä minusta tulee isona, mutta mä oon kyllä vähän silleen ajelehtinyt tässä koko niinku nuoren ikäni. Että oon mä nyt lukiossa jo vähän niinku lukenut biologiaa ja sellaista, mutta ei mulla oikein ikinä ollut ajatuksena, että mitä lähtisin tekemään. Ja sitten kun yhteishaussa hain Helsingin yliopistoon maa- ja metsätieteelliseen, mutta en sinne päässyt, niin sitten pääsin kuitenkin Ilmajoelle agrologiksi lukemaan. Ja sitten se tietysti elämän suuntaviivat ratkesi sitten, kun tapasin Nikon. Että sillä tavalla on vähän niin kuin maatalous aina ollut semmoinen
olen aina ollut siitä kiinnostunut, mutta mä oon aina ajatellut, että no, ei musta varmaan mitään viljelijää tule, kun mä oon vähän lehmille allerginen ja kotona sitten sen verran tehnyt hommia, mitä on aina pystynyt, mutta ajatellut, että no ei musta varmaan tule mitään viljelijää, kun on ne lehmäallergiat ja kaikki, mutta sitten tuli tosiaan tämä mun onnenpotku kaalinviljelijä tähän mun tielle, että sitten sain tämänkin haaveen tavallaan toteuttaa vähän eri tavalla. Taatilan maatilan kaalinkerja on löydettävissä Keski-Suomen kaupoista ja marketeista. Taatilan maatila tuottaakin alueelle laadukasta lähiruokaa. Ruokaketju on helppo pitää lyhyenä, sillä pariskunta hoitaa itse tuotteen viljelyn, säilönnän, valmistelun myyntikuntoon sekä kuljetuksen. Ei se meillä mikään kultakaivos ole, mutta se on, me ollaan niin kuin selkeitä hyötyjiä siinä, koska meillähän on niin kuin sellainen tuote, mitä pystytään just toimittamaan, että ei se tarvitse mitään prosessointia, eihän niin kuin maitoa voi kauppaan suoraan viedä, eihän se mitenkään onnistu vaikka kuinka haluaisi, mutta että me ollaan nyt niin kuin just päästy tässä, kyllä me ollaan sitä 2000-luvun alkupuolellakin jo niin kuin kauppoihin tarjottu, mutta ei se silloin ollut, ei kellään ollut kiinnostusta ottaa niin kuin suoraan. Meillä oli silloin niin kuin teollisuuden sopimustuotantona paljon tämä kaalinviljely silloin, mutta nyt ollaan sitten niin kuin nämä viimeiset 2 vuotta on ollut, että ei ole mitään teollisuuden sopimustuotantoa varsinaisesti, että ollaan niin kuin, on tuo vähittäiskauppa meidän suuri asiakas sitten, niin se on kyllä ihan selkeästi nyt, saa nyt nähdä sitten kauan kun se kestää, että milloin se sitten lähtee taas laantumaan. Että mutta toisaalta mehän yritetään pelata sillä laadulla, että sieltä kaupoista tulee sit suoraan palaute sille, joka sen pakkaa, koska me itse pakataan se. Ja ehkä siinä voi tulla semmoinenkin, kun ollaan tämmöinen, että saadaan niinku toimittaa suoraan tästä läheltä kauppoihin, niin se on niin tosi lyhyt se ketju täältä 0-asteesta, sitä sanotaan kauppakunnostuksessa, kun se niinku pakataan, niin se on niinku tosi nopeasti sit kaupassa, niin se on myös aika hyvää sitten vielä sen 3-4 päivää, mitä se kerkeää olla, niin ehkä se lisää sitä myyntiä ja arvostustakin, kun se ei ole valmiiksi semmoista nuhjantunutta ja ihan semmoista kumimaista. Laadukkaan lähiruuan tuotanto Taatilan maatilalla jatkuu myös tulevaisuudessa, mutta muitakin suunnitelmia tulevaa toimintaa ajatellen on. Siis nuo jatkojalostushommat on semmoisia, mitkä pyörii tässä tulevaisuuden suunnitelmissa aina, että kun mietitään, että millä tavalla vaikka 5 vuoden päästä itsemme työllistetään, niin sitten täytyy miettiä, että onko se nyt pelkästään sitten se kaali, mitä täällä viljellään ja jalostetaan, että joku päivä se voi olla jotain muutakin.